Hyvää päivää kaikille. Morjesta vaan kaikille. Tervetuloa livestreamin pariin. En ole ihan hetkeä pitänyt livestreamia, mutta mä ajattelin, nyt pitäisin, kun mulla ei tässä järkevämpääkään tekemistä ole, niin mä voisin pitää livestreamia. Jos tänne tulee porukkaa. Kusti palee, moro moro moro. No morjesta vaan. Täällä pidetään livestreamia. Ja mä ajattelin, että mä en ole pitänyt hetken aikaa, niin joo, eikö Jakki kato MM-kisoja? Ei Jakki kato MM-kisoja. Tuossa katsottiin alakerrassa vähän perheen kanssa, katsottiin yksin kotona leffaa kakkosta ja mä ajattelin, mä voisin pitää livestreamia. Mulla on tässä tähällisempää tekemistä on, niin mä ajattelin, että mä tänne juttelemaan teidän kanssa. Mitä heille kuuluu? Mitä olette tehnyt? Axel Boy Finn 1, moro. No moro, moro, moro. No, tervetuloa livestreamin pariin. Pahoittelut, mulla on tää niinku tälleen käsivaralla. Mun toi kuvaussetti on taas vaihteessa hajalla. Kissa, iltaa, no iltaa, iltaa. Mun kuvaussetti on taas hajalla. Mä en tiedä miten mä, ei onneksi ollutkaan ilmeisesti lahjattu ketään. Ei ole lahjattu ketään. Miten menee söppänä? No mitäs tässä? Ihan mukavata on, että arki koittaa taas huomenna ja meitsi lähtee koulun penkille. Ja on muuten oikeasti opiskelu ihan pirkaleen mukavaa kyllä. Ja mukava lähteä kouluun. Viikonloppu meni nopeasti. Eilen vietettiin kavereiden pikkujouluja. Olin autolla liikenteessä. Käytiin saunomassa ja turistiin ja syötiin hyvää tämmöistä lihamakkaraa. Karjalan piirakoita, juteltiin mukavia ja katsottiin hauskoja videoita. Ja meitsi oli ihan niin kuin vissy linjalla. Kaverit joi vähän olutta, mutta minäpä en juonut, koska minä olin autolla. Mutta hei, miten teidän viikonloppu meni? Miten meni teillä viikonloppu? Mitä teitte viikonloppuna? Ja hei, ja mitäs tykkäsitte mun perjantain videosta, eli tästä aivohermosto-testauspäivävideosta? Oliko onnistunut vai oliko epäonnistunut? Mutta ilmeisesti oli kumminkin ykköseksi noussut niin katseluiden puolesta, eli niin oli ihan onnistunut video. Mettässä ampumassa. Okei. Okay. Oot sä armeijassa? Areja, ilmeisesti armeijassa oot. Onko siellä lunta? Täällä ei ole lunta vielä. Toki pakkasta on ollut, mutta ei ole lunta ollut. Kustipaleja, hyvin meni viikonloppu. No niin, kiva kuulla, kiva kuulla. Etelä-Suomeen vissiin luvattiin joku 10 senttiä lunta. Täällähän mä. Onko paljon vielä päiviä? Paljonko on TJ? Tarkka. Paljonko on tarkka TJ siellä armeijaharmaissa? Tervehdys, Ida Silt. Oi, howdy ho, howdy ho. Mä tervehdin täältä. Mitäpä Iida? Miss asut? Mä asun, asun Leppävedellä, eli tästä semmoinen 10 kilometriä Jyväskylään. Tämmöinen pikku kyläpahan. TJ25, no ei ole kyllä paljon. Okinavassa. En ihan ja asun niin kaukana. Joo, ei ole kyllä pahaa. TJ25. Melkein voi alkaa läpyttelemään passeja jo, että kohta lähdetään. Kohta on lähellä TJ0. Oikein hyvä juttu kyllä. Sitten on armeija harmaissa vietetty aika. Ja miten on mennyt armeija harmaissa? Onko kaikki ollut ihan jees siellä? Mikä on ollut mielenkiintoisinta niin kuin armeijassa, kun olet ollut? Mitä on niin kuin tykännyt eniten? 322 takana. Oi joi, sulla on aika pitkä rupeama kyllä takana. Hienoa. Oikein hyvä meininki. Itse syön just perunalastuja ja juon Fantaa samalla, kun katson Jakki 78 livestreamia. Oi! Siinä on muuten pikkusen kova setti, perunalastuja ja Fantaa. Ai ai ai, oikein mainiota. Mitäs tässä saa? Satan on melkein koko päivää tää lunta. Ties kuinka monta senttiä tullut jo. Pääseekö aamulla kolaamaan lumia siellä? Mä jostain katsoin uutisista, että siinä on aika paljon törähtynyt lunta. Moro Jakki. Morjesta onni, morjesta onni. Mä kaivoin mun hienon talvihatun esille. Mä olin tällä mun nutturahatulla koulussa ja 300 jet taskissa. Moi! Moi moi! Niin kiva tulla juttelemaan teille. Pitkän tauon. Mun tässä enemmän tehdä näitä livestreameja. Mut hirmu hankan aina oikein keksiä vähän oikeita ajankohtaa. Mä ajattelin, että nyt mä tuun tekemään
vähän saakaa ainakin juttuja tänne sitten. Ja mä ajattelin ensi viikolla tehdä, nyt on varmaan Black Friday-tarjouksia varmaan satelee ovista ikkunoista, niin jotain voisin tehdä niistä semmoista perinteistä. Luetaan tarjouksia ja sitten jotain huumoripätkää siihen väliin. Puhuttiin just kotona, että täytyy alkaa lumitöihin. Okei. Okay. Joo, saa nähdä milloin itse pääsee lumitöihin. Täällä ei vielä ole lunta tullut, jossain vasta toki tulee. Mutta katsotaan. Mansikkamäki Liemin Lukaa, mitä kuuluu? Kiitos, kuuluu hyvää. Viikonloppumiin nopeita. Ja tosiaankin Jakki käy koulua. Opiskelen media-alaa, niin huomenna taas arjen pari, eli koulun käynti. Ja 8.15 alkaa ja 3 asti on merkattu koulua. Niin linja-autolla pääsee matkustelemaan taas aamulla. Mä tykkään koulun käynnistä aika paljon kyllä. Niin mä tykkään niin paljon koulun käynnistä, että. Kyllä, näin se on. Mitkä ovat Jakin lemppariperunalastut? Jos mun pitäisi miettiä perunalastuja, mä tykkään niistä semmoisista juustosnackseista. Semmoisia pötkäleen muotoisia, ne on tosi hyviä. Ne haisee pahemmalle kuin mitä ne maistuu, mutta mä tykkään niistä. Sitten totta kai jotkut semmoiset grillisipsit, aika perinteiset, on hyviä. Hot rods, semmoisia rinkuloita, niin sanottuja sormuksia. Niitä tietenkin tykkään syyvä. Ja tänä viikonloppuna ei tainnut sipsejä olla, mutta viime viikonloppuna taisi olla grillisipsejä ainakin. Mut. Kyllä mä herkuttelinkin tällä viikolla, tai viikonloppuna. Oli suklaalevy, vaimon kanssa puokki Marabon suklaalevy, maitosuklaata, ai että oli hyvää. Ja sitten perjantaina, mitäs me ostettiin, oliko meillä perjantaina jotain karkkia, en mä muista kyllä. Emme täytyy ehkä ostaa perjantaina karkkia. Mut, välillä on kiva herkutella, ei herkuttele liikaa, mutta sille sopivasti. Että pysyy hampaat ehjänä, ei reikiny. Ja onko teillä jo joulukuusi? Ei ole vielä. Tänne jo, meillä on tuolla alakerran varastossa meidän semmoinen tekokuusi. Mutta tänä jouluna mietittiin, että voisi hommata ihan semmoisen kunnon oikein joulukuusi. Ja sen saa sitten koristella sitten, ja se olisi ihan kiva. On se paremman näköinen sitten kuin tekokuusi. Meillä on ollut tekokuusi nyt monta vuotta, kun mulle tulee siis omituista. Juu, on omituista. Että mulle tulee niin kuin käsiin, jos mä kosketan kuusta, niin se alkaa kutiamaan. Sitten tulee semmoisia niin kuin paukamia. Eli mä oon niin kuin vähän tuon kuusen neulaselle vähän niin kuin allerginen. Mutta mä ajattelin tänä jouluna, että me otettaisiin oikea kuusi sitten. Niin onhan se semmoinen se kiva hajunen ja ainut miinuspuoli siinä on, että aina rapisee sitten sisälle ne kuusen neulaset, niin joutuu imuroimaan sitten. Mutta pistetään robottiimuri tällä kertaa imuroimaan, niin katsotaan mitä se tuumaa kuusen neulosesta. Niin, tämmönen. Hei, ootteko te siellä? Ootteko tuo kirjoittanut jo joulupukille? Mä en ole vielä kirjoittanut, että tämä varmaan alkaa kirjoittelemaan kohta joulupukille, että mitä sitä toivoopi lahjaksi. No mulla ei kyllä varmaan kummoisia toiveita ole, että ehkä jotain vaatteita voisi toivoa. Ne on aika hyviä perinteisiä, niitä kun minä kaipaan. Nyt varsinkin kun opiskelee, niin tarvitsisi uusia vaatteita. Kun tottunut aina, kun töissä ollut, niin tottunut aina olemaan työvaatteilla, likaisilla työvaatteilla. Nyt kun menee kouluun, niin ihan uusi tilanne. Sulla pitää olla kumminkin siviilivaatteet päällä tai omat vaatteet. En olisi kiva, kun olisi aina vähän erilaisia vaatteita vaihtaa sitten. Niin mäkin aika paljon samoissa vaatteissa. Voi olla nämä tämmöiset punaiset verkkarit. Mutta mä sain nämä mutta isänpäivän lahjaksi. Tämmöiset. Mä olin mun isänpäivän lahjat. Ja niistä mä oon käyttänyt harmaita farkkuja, semmoisia harmaita G-Raw, semmoisia, onko nyt reisitaskuhousut ja AP-Trico, morjesta. Moi. Täällä livestriimi käynnissä ja tervetuloa seurailemaan Jakin höpinöitä. Mut kiva höpistä taas, täällä tuttuja paljon, se oli Iida ja sitten oli Mansikkaniemen Luka, sitten oli tää production kaveri, mikä kuvailee leffoja ja teitä monta. Ihan kiva. Kiva kyllä kuulla, mitä teille kuuluu. Miten teillä on lähtenyt koulukäyntiin? Onko kaikki ok? Onko ollut paljon kokeita? Anteeksi. Köhä. Minkälaisia numeroita olette saaneet, jos on kokeita ollut paljon?
niin minkälaisia numeroita olette saanut kokeista? Mä tiedätte, kun sain ensimmäisen kurssin lävitte tuolla koulussa. Gradialla mä sain tietokonekurssin. Siellä oli Wordin perusteet, sitten oli Excelin perusteet, sitten oli PowerPointin perusteet. Niitä oli käytännössä 5 viikkoa. Mä sain ne lävitte hyväksytysti ja nyt on sitten jatkossa perjantat vapaata. Itse toivon piirustustarvikkeita ja sarjakuvia lahjaksi, koska piirrän sarjakuvia, mulla on niitä Instassa faseessa. 4 koetta ensi viikolla Iidalla. Emil31, moro. Okei. Onpas Iidalla paljon kokeita. Ootko lukenut? Ootko Iida muistanut lukea kokkeisiin? Mutta sä oot kyllä aika hyvä koulussa. Joo, siis TR Film Productions. Toi on hyvä kyllä, jos tykkää piirtää ja varsinkin osaa piirtää. Niin pitää käydä katsoa sun Instassa. Voit lähettääkin mulle hei jotain piirustuksia. Lähetä mun Instan kautta. Lähetä mulle niitä sun piirustuksia, niin mä voin vaikka jakaa niitä. Moro moro. Tommi Salo. Ilta Jakki, mitä kuuluu? On kahtunut kaikki sun videot. Hyviä on. Tee lisää. Tee joku roleplay, missä sulla elokuvia. Okei. Joo, Tommi Salo. Muistan sut. Kyselitkin jotain roleplayta, missä on jostain elokuvasta, mistä en vielä tehnyt. Mä tein sen yhden Titanicin roleplayin, tein meidän Poreamme silloin keskellä yötä. Hippaloin siellä semmoiset vähän samanlaiset vaatteet päällä, mitä oli Leonardo DiCaprio sen elokuvassa. Vähän samantyyppiset, semmoinen vaalea paita ja harmaat housut. Mutta se oli kiva tehdä kyllä, vaikka oli outoa olla ammeessa keskellä yötä ja autoja menee ohitte. Ja ajattelin, mitäköhän tuokin tekee tuolla ammeessa keskellä yötä. Mutta joo, vois katsoa jonkun semmoisen, mikä olisi helppo toteuttaa. Joku roleplay jostain elokuvasta, joku elokuvan loppukohtaus tai joku välimuoto. Mutta joo, hyvä idea. Niin näitä on kiva tehdä. Itse mua tuolla on meidän koulussa ihan pirun hyviä kamppeita. Siellä on hyviä valaisuvälineitä ja sitten on semmoista tausta kartonkikangasta tavallaan. Mä pitäisi katsoa, jos mä olisin sieltä pienen palan lainattua. Mä voisin liimata jonnekin valkoiselle seinälle ja sitä vasta olisi kiva tehdä sitten ottaa valokuvia, ihan kunnon valokuvia. Ja sitten vaikka kuvata ihan jotain videoita. Ja siellä oli semmoinen Neumannin mikki, kun me tehtiin videohaastatteluita koulussa, niin se oli aivan törkeen hyvälaatuinen. Kysyin opettajalta ihan vitsille, että niin, että mites, voisiko sen lainata kotiin? Ja sanoi, että ehkä. Eli pieni mahdollisuus, voisi saada semmoisen pirun hyvän mikin kotiin lainaa. Jos Lord of the Ringsista tekisit roleplay, niin saattaisi ehkä mennä enemmän parodian puolelle. Se muuten voisi olla, että se menisi justiinsa sinne parodian puolelle. En mä saisi vakavaa aihepiirä tehtyä. Se on ihan pelkkää parodiaa. Mä mietin, hei, jos mä tekisin Lord of the Ringsista jonkun ASMR roleplay, niin mikä hahmo mä olisi? Olisinko mä se pikkupätikkä kirvesmies, mikä se oli? Vai olisinko mä sitten se kuningas, millä se miekka? Moro Jakki, moi moi moi. Vai olisinko mä sitten se, mikä vetää niillä nuolilla, se vaalea pitkähiuksinen kaveri, mä en muista nimiä. Vai mikä mä olisin? Mikä hahmo olisi Jakki Lord of the Ringsista? Onko siellä tullut miten lunta? Täällä ei ole lunta. Täällä on ihan selkeä keli ja ei ole lunta. Pakkasta on semmoinen 5 astetta. Että just voi erottaa, että siellä voi olla ihan pieniä hiutaleita olla tuolla asfaltin päällä. Mutta siis saisi tulla. Hesmo, moro Jakki. Haidi ho, haidi ho, haidi ho, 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 ho. Täällä sitä ollaan tämmönen talavilakki piässä. Ja ihmetellään, että mitä sieltä tullaan oikein. Meillä on täällä tämmönen kakkostelekkari. Mä oon täällä yläkerran makkarissa juttelemassa. Ja tää on muuten hyvä telekkari, mutta tässä on tää värimaailma vähän huono. Semmonen pikkusen sinertävä. Ja toi parempi telkkari tuolla alakerrassa, mutta tästä pystyy katsomaan. Tommi Salo, itse teen vaan livejä leffoista, mitä tullut hommattu ja leffa-arvosteluja. Ja muista leffoista teen kanssa livejä, mistä saa hyvän aiheen. Joo, kyllä. Se on ihan totta. Leffat on aina tosi kivoja, niistä saisi tosi paljon kaikkea kivoja juttuja tehtyjä.
Tässä katsoi joku järkevä elokuva, mistä saisi hyvän roolplay, minkä osaisi näytellä vielä sitten niinku uskottavasti, ettei se oikeasti mene niin kuin Iide sanoo, että suottaisi mennä parodian puolelle. Klapa, iltaa sinne. Oi, täällähän on moderaattorita paikalla. Moi. Täällähän on nyt kaksi moderaattoria paikalla. Loistavaa. Mitäs muuta ensin? Hei, tiedättekö mitä? Sen verran voin sanoa, että mulla on tämmönen tukka aina tosi nätti. Niin mä ajattelin, että mullahan on tämmönen aika korkea otsa. Niin minkälaisen tukan mä voisin... Mitäs leikata joku kampaus? Joo, mä menen parturiin huomenna, niin mun pitäisi leikata joku jotakin. Tää on kaikkialta niin pyröttää tää mun tukka. Se Halloween-video oli hyvä, tykkäsin. Hienoa. Kiitoksia Tommi Salo. Morjesta Jakki. Tuumari Matti. Moido. Joo, Jakin pörrötukalla on parturi. Joo, jos sopii, niin laitan sulle kuvia mun saarikista. Joo, hei laita. Mä voin jakaa niitä vaikka mun Instan puolelle ja mä merkkaan sitten sut. Mielelläni katon kyllä, minkälaisia oot piirtänyt. Niin mä ajattelin, että mä saisin tähän mun päähän jotain. En mä tiedä mitään mallia saa välttämättä, mutta jotain niin semmoista, no, vähän lyhennetä. Ootko ikinä pelannut Super Smash Brosia? En oo pelannut Super Smash Brosia, en oo pelannut. Hei, minkälainen tukka sopisi Jakille? Mulla on ollut kalju, mulla on ollut ananastukkaa, mulla on ollut ponihäntä, mulla on ollut sivut kaljuksi. Tee joskus semmonen live, missä pelaat videopelejä. No, hyvä idea sekin. Neonpinkit hiukset, oisko? Ai neonpinkit, ootappas. Iltaa. No, morjesta pöytä. Smoi. Kaljuks vaan. Tuo hiustuli on niin original jakki. Pikainen Justin roleplay. Smoi. Smoi vaan. Mä oon Justina. Ja mä olen tänään teidän... mikä sanotaan? Chattijuontaja. Joo. Kuulla, mä annan chattijuontaja. Mä ajattelin, että mä kävitsen tänään parturissa. Mä vaihtasin väriä, kun mulla on aina ollut pinkki tukka. Niin mä mietin, että sopisiko mulla se mun vihreä tukka. Mitä sä olet mieltä, sopisiko mulla vihreä tukka? Pinkki on liian original. Miten se sanotaan originaali? Milloin Maniac 3? Maniac 3 saattaa olla, että mahdollista on. Olen itse seurannut sua jo lähemmäs 2,5 vuotta. Se on aika pitkä aika, koska Justina mä olen 27 vuotta. Pakko sanoa, että kaveri tekee niin omaperäisiä laadukkaita videoita, että ei Suomesta vastaavaa löydä. No niin, hyvä, kiva kuulla. Toi semmonen pikainen... Justiina roleplay. Tota noin, niin ootko pelannut Kirby-pelejä plus? En oo pelannut. Tota niin, mä mietin, mulla ei oo... No joo, siis mulla joskus on ollut, ei oo pinkkiä tukkaa ollut ikinä. Mut mulla on ollut vihreä ja sininen tukka joskus nuorempana. Ajatko vielä sillä Opelilla? En aja Opelilla, kato mä myin sen eteenpäin. Se oli niin pirun ruosteinen. Ladyboy näyttää Justina oleva. No ei Justina ole Ladyboy. Tää on löysin tän perukin kirpparilta joskus. Olisiko se ollut kesällä? Niin mä ostan tän. Tää on hyvä tämmönen niin sanottu roleplay. Niinku tukka. Se tulee vähän kuumaana se. Kuuma sen kanssa. Muistatko meikän vielä? Roskisrotta. Oi, tuttu nimi on. Roskisrotta. Kyllä mä muistan.
Niin tämä perukki onkin tosi hyvä niin kuin YouTube-videoita varten. Siinä saa tosi tosi hyviä niin kuin semmoisia erilaisia aiheita. Ja mä tiedän, että kaikki ei tykkää välttämättä noista justiina videoista, mutta mä tykkään. Mä tykkään ja siis osa katsojistakin varmaan pitää noista justiina roleplaystä. Osa voi miettiä, että onpa erikoisia roleplayta, mutta mä en välttämättä näe sitä asiaa silleen. Tuo on just tommonen aika räikeä toi justiinan toi niinku perukin väri. Mut nyt tuli kiva tommonen töyhtöhyyppä tähän näin. Joo, siis mä oon kaljunakin ollut monesti. Tykkääkö Jakki noista Jim Carreyn leffoista ja mikä sun lempileffoja siltä? Jim Carreyn leffat on pirun hyviä. Mä tykkään Ace Ventura-leffoista. Mä tykkään Valehtelija. Sitten toi... Ootas, sitten on toi Yes Man, sitten on toi Truman Show, piru hyvä, Cable Guy, sitten tota, The Mask on hyvä, mitäs muuta Jim Carreyltä on. Mä tykkään enemmän just niitä huumorileffoista Jim Carreyltä, että ne ehkä on ne kaikkein, missä yrittää olla vakava, toki nekin on hyviä, mutta enemmän se on semmoista niinku huumoripuolta, mistä mä tykkään Jim Carreyltä. Ja sitten on toi Grinch, jouluelokuva, se on aika piru hyvä. Yleensä tulee jouluaika katsottua se ainakin kerran, joko animaationa tai sitten ihan siinä perus se elokuva. Mutta Grinch on hyvä. Joo, Jim Carrey, hyvä näyttelijä, hyviä elokuvia, toimii. Me kaksi ja Airin, piru hyvä. Mikä sun Instagram-tilisi on, kun en löydä sitä? Hei, Instagram-tili, eli Jakki78. Löytyy sillä, tai sitten Mr. Jakki 78, sille pitäisi löytyä. Mulla on semmoinen taustakuva siinä, missä mä oon semmoisella alikulkutunnelissa, siellä on grafiitteja, mulla on semmoiset vaaleet reistäskuhousut ja punainen huppari päällä, ja sitten olisiko nahkatakki tai semmoinen mustatakki. Mutta löytyy semmoisella mun Instagram-instaktili. Niin, käy sieltä etsimässä ja heitä mulle tulemaan viestiä. Sitten mä voin jakaa vaikka niitä sun sarjakuvia. Mä tykkään siitä, kun ihmiset osaa piirtää hyvin sarjakuvia, koska mä en itse osaa piirtää. Ja no sittenkin pitäisi mä ehkä harjoitella sitä sitten. Mutta jos löydät mun Insta-tilin, niin laita tulemaan sarjiksi. Ja toki muutkin saa laittaa tulemaan. Jos on jotain kivoja kuvia, mitä olette tehnyt, sarjakuvia, ihan mitä niitä tämmöisiä omia tekeleitä, laittakaa tulemaan, niin mä ilman muuta jaan niitä mun Instagram-tilille ja merkkaan sit sut siihen, kuka on sen tavallaan tehnyt. Niin laittakaa tulemaan muutkin. Se ei ole kiellettyä. Saa laittaa tulemaan Instan kautta viestiä. Ja mitähän muuta. Hei, me ollaan täällä pidetty kuule liveä 23 minuuttia. Ray Liottakin kuoli tässä vähän aikaa sitten. Sillä oli hyviä leffa. Joo, Ray Liotta. Tuttu mies, oli tossa Mafiaperhe, hyvä leffa. Sitten toi Copland, eli Stallonen elokuva, se oli siinä. Ja monta muuta hyvää leffaa. Mä mietin, että oliko se muuten Robert De Niron Casino-elokuvassa, missä Robert De Niro näytteli sitä. Siinä oli toi, ootas nyt toi... Tuo mikä on tuossa Basic Instinct, Sharon Stone. Onko joo, eli Sharon Stone, Robert De Niro, Joe Pesci ja niin tuossa Casino-elokuva. Tiedättekö, olette kattonut Casino-leffa. Mutta siinä mun mielestä on Sharon Stone myöskin ja Ray Liotta olisiko ollut, jos ihan väärin muista. Ray Liotta myös leffassa Pako Absolomista, joo. Toi on hyvä. Oon kattonut Pako Absolomista, kyllä. Mun mielestä hyvä näyttelemä. Harmi, kun kuoli, niin ne kohtuu nuorena kumminkin. Olisi kuullut päälle 60. Ei ton ihan 70 olla, vai oliko? Eikö hetken, mä mietin, että kyllä se täytyy varmaan olla lähemmäs 70 ikäisekseen. Ei se... Kävi laittamassa sulle niitä sarjiksia Instassa. Joo, hei, hyvä. Kiitoksia. Mä käyn liven jälkeen tsekkaamassa niitä ja mä voin vaikka vähän jakaa niitä mun Insta tilillä ja merkataan sitten sut sinne kanssa, että keneltä on tullut. Mut,
Mitäs muuta? Mitäpä muuta? Mulla meni tukka ihan pörröön, kun mä sen verran sähköinen toi. 67, joo. No niin, mä arvelin, että on se täytyy olla vanhempi kuin 60. Mutta siis miettii, että 67-vuotias, niin ei kumminkaan nykypäivänä miettii, niin silleen nuori. Team Snapchat lähetti viesti, juu. Täällä on 3 peukkua ylöspäin, 8 tyyppiä katsomassa Jakin liveä. Ja mitäs sitten muuta? Tänään mä laitoin kameran lataukseen. Nicolas Cagella on kans hyviä leffa. Joo, Nicolas Cage. Just näitä vanhempia elokuvia, Face Off, Con Air, The Rock. Sitten mitäs muuta? Nicolas Cage. Sitten on se Ghost Rider 1 ja 2 Nicolas Cageltä ihan hyviä. Ja no sillä on paljon tykkään niistä sen toimintapläjäyksistä. Con Air ja The Rock, aika klassikko tapauksia. Sitten on niitä semmoisia vähän joku arpalippu tai joku tämmönen semmoinen vähän romanttisävytteisempi. Chuck Norris on kans kova. Juu, Chuck Norris. Mulla on aika hyviä Chuck Norrisin elokuvia, semmoinen, olisiko mulla reilu 10 leffaa siltä. Siellä on Octagon, Silmä silmästä. Sitten on Silent Rage. No, niitä on paljon. Sitten totta kai, otas nyt, sitten missä on vähän niin kuin Vietnamin sodassa, on tuo Chuck, niitä oli 3 osaa, oli niitä. Sitten on Sidekicks, joka on VHS-nä Sidekicks. Sekin on hyvä. Niitä ei kehtää hävittää. Ne on kuitenkin semmoisia niin klassikkoelokuvia, mitä harvoin löytää. Tuolta Tori kautta, no netistä yleensäkin, niin on hirmu hankala saada. Osa on ihan kalliitakin, niistä joutuu pudittamaan meihin 30 kappale. Mut, se on kannattunut ja mä säästän niitä niin kauan kuin tuntuu siltä. Enkä luovu niistä. Sitten Schwarzeneggerille hyviä klassikko-DVD:itä. Sitten Sylvester Stallone. Mulla on Chuck Norrisilta Missing Action. Joo, 1 ja 3. Delta Force, sitä ei löydy. The Octagon, juu, 1 meidän armeija. Kaikki muut löytyy paitsi Delta Force 2. Tosta noin. Sitä multa ei löydy. Sitten oli vittu kun mä muistan niitä suomenkielisiä nimiä. No, kumminkin. Niitä on paljon hyviä Norriksella. Ja ne on yllättävän. Sitten semmoinen pitäisi saada, kun toi. Mikäs? Siellä semmoinen niin kuin semmoinen takatukka siinä leffassa. Ja sitten siellä on semmoinen katkaistu semmoinen, mikä pystytään joku tämmöinen näin. Toi. Vittu, kun mä en saa mieleen sitä, mutta se on semmoinen, minkä mä oon kattonut joskus, mutta en ole vaan löytänyt mistään. Sitten on semmoinen kuin Tulijalka. Van Dammella on kans kovia. Van Dammella on hyviä. Mulla on kopsattu varmaan jostain, pikkuveli mulle teetti, kun mä menin naimisiin, niin vähän niin kuin polttari jutskiin, niin mulla on suuri osa Dammen niistä elokuvista on niin kuin tulostettu ne kannet ja sitten on joku CD:lle kopioitu ja semmoista verran, niin semmoinen tekstejä on, mutta siinä on suuri osa Dammen klassikko 90-luvun elokuvista. Bloodsport kautta aikojen paras, mun ensimmäinen Damme elokuva, jonka sain tyyliin 4-luokalla ehkä. Ja sitä muuten katsottiin paljon serkkupoikien kanssa. Ja yhdellä synttärillä me katsottiin varmaan 5 kertaa se lävittää se leffa. Ja se on ihan pirun hyvä. Se oli siihen aikaan tosiaankin, se oli silloin niin kuin pätkitty. Että siinä kaikki parhaat kohtaukset oli pätkitty pois. Mutta sitten kun sen Bloodsportin katsoo pätkimättömänä, niin se muuttuu se elokuva ihan kokonaan. Ja
sitten saa enemmän irti sitä elokuvasta. Mut, hieno leffa. Mä oon kattonut sen tosta Googlen kautta, muistaakseni viimeis mä vuokrasin sen. Mitäs tykkää Titanic-leffasta? Mun mielestä ihan hyvä. Titanicin kattonut monta kertaa ja tykkään musiikista, soundtrackista. Celine Dion on pirun hyvä laulamaan sen tunnus musiikin siihen. Ja Titanic on hyvä leffa. Se on pitkä leffa, mutta mä oon kattonut sen valehtelematta niin ainakin 5 kertaa. Ja se on hieno. Hienosti tehty ja niin saa semmoisen ihan hyvän meiningin aikaa. Hyviä näyttelijöitä. Leonardo DiCaprio ja sitten on toi... Mikäs se on se naisnäyttelijä nyt? Mut, tykkään leffasta kyllä. 30 minuuttia pidetty live-striimiä. Vieläkö jaksaa ihmiset kuunnella minun höpötyksiä täällä? Titanic 2 on huono. Onko Titanic 2 tehty? Mutta siinä kyllä, no totta kai eri näyttelijät, kun nehän kuoli tavallaan päänäyttelijät, mutta, tai siis toinen päänäyttelijä, toinenhan selvisi hengissä, mutta... Mut. Hei, mistä sopitaan höpistään seuraavaksi? Heittäkää joku jutun aihe, niin minä yritän keksiä jotain höpinää. Mä katson tässä vaiheessa paljon kelloa. 7:30. Joo, ei se ole se enempää. 7:30 kello. Hei, heittäkää joku jutun aihe, mistä Jakki höpisee. Niin. Voidaan miettiä yhdessä, että minkälaista. Täältä löytyy tämmönen peli. PS4 City Undercover. Esitä sun leffoja, mitä löytyy. Mun on tuolla alakerrassa on kaikki mun leffat siellä vähän tungosta nyt, niin mä... Mitäs me täältä katoota? Katsotaanpas täältä. Mulla on täällä... Täällä ei ole pelejä oikeastaan. Kuinesi ennätysten kirjoja löytyy täältä. Ja Harry Potterin kirjoja löytyy täältä. Harry Potterin kirja. Mikä se tiellä on? Sieltä löytyy semmonen. Ja Schwarzeneggerin kirja. Itse piirrän tällä hetkellä, kun Kevin ja mystinen tapaus perustuu mun alkuperäinen tarinaan. Kevin kadoksessa, eikä se ole väärin, jos tekee tarinan uudeksi. Ei ole missään tapauksessa väärin. Aina voi kehittää tarinan uudestaan. Niin, onko täällä jotta? Katsotaan, eikö tuo jo aapina? No ei sillä ole mitään. Joo, sitä ei löytynyt mitään tähellistä niin sanotusti. Mutta. Onko täällä? Täälläkään ei ole mitään järkevää. Mutta, täällä ollaan. Oi, nonni. Mulla on elokuvia siellä alakerrassa on tosiaankin aika reippaasti. Ja välillä sitten, kun ostaa aina uusia elokuvia, niin miettii, että pitäisikö niitä jonnekin siirtää. Pitäisi olla varmaan joku semmoinen keräilylipas tai joku semmoinen, minkä te vois siirtää sitten. No kyllä se vielä menee, kaapin ohi menee kiinni kyllä, että ei tarvitse vielä hommata uutta lipastoa. Ja mitähän mä oon edellisen kerran ostanut? Mä ostin varmaan sen Bondi. Tee uusista leffoista joku roleplay. Joo, mulla on mä ostin ihan oikeastaan niin kuin se oli muovissa ja kaikissa toi Bondi. Ootapas nyt. Eikö se ollut, kato toi... Ootapas tuo Spectre. Mä oon Spectre ostanut edellisen kerran, mutta puuttuu vielä se... No Time to Die, se puuttuu vielä. Kirpparilta löytyy tosi hyviä, hyväkuntoisia leffoja löytyy välillä. Niitähän mä yleensä käyn katsomassa. Kun mä menen kirppikselle, niin käyn katsomaan niitä sitten.
Ja tota noin, niin jostain hyvä tehdä joku kiva loppukohtaus tai joku jostain kivasta leffosta, mikä olisikaan nyt hyvä. Niin, semmoisen voisi tehdä. Ja tota, itse asun Turun suunnan, niin käyn paljon kirppareja. Joo, kyllä kirpparit on mun mielestä, näitä löytyy paljon hyviä tavaroita. Osaa vähän ehtiä, niin täälläkin on monta kirpparia Jyväskylässä, missä voi käydä katsoa. Palokossa on hyvä kirppari, sitten on tuo kirpparilla. Ja sitten on keskustan kirppari, ihan jees. Siellä on kiva käydä katselemassa, mitä löytyy. Välillä löytyy hyväkuntoisia vaatteita ja välillä löytyy leffoja. Sitten mä ostin sen mun kuulapyssyn niitä kuulia ostin. Sitten on se maski, mutta puuttuu vielä se kuula-ase periaatteessa puuttuu. Niin siitä on hyvä joku video. Mä en sanonut sitäkään niin aikaisemmin ostaa. Ei niin hirveän kalliita, mutta niin olisi kiva sitten tehdä joku roleplay. Kumminkin edellisestä siitä on aikaa. Ootko Jakke ikinä käynyt Forssassa tai ajanut ohi? Oon mä ajanut Forssan ohi joskus. Meillä oli joskus, kun mä oon ollut siis tuolla Uponorilla töissä, eli kaivoa rakentanut, niin meillä tuli Forssasta, siellä oli joku Forssan kaivoyksikkö tai joku tämmönen. Niin meille on tullut sieltä niin putkea tänne Jyväskylään. Ja on ajanut monestikin Forssasta ohitte. Itse yrittänyt etsiä kirppiseltä rölliä ja hirmuisia kertomuksia lievetä, mutta ei meinaa löytyä mistään. ABC Kaarvas 2020. Ilta. Joo, tuota en ole kyllä törmännyt tuohon rölli-elokuvaan. Olen toki sen telkkarista katsonut, mutta DVD:nä en ole löytänyt. Ei ole kirppiksestä tullut vastaan. Se voi olla, että se on hakusessa. En tiedä sitten, onko löytyisikö jostain torin kautta sitten. Sieltä voisi löytyäkin. Jos laittaa Googleen, niin kävin katsomassa pesukatutilanne. Mikä se oli pesukatutilanne? Minkälainen setti? Mun pitäisi käydä pesettämässä auto. Mulla on ihan hirmulikainen auto. Nyt olisiko hyviä pakkaskeleja, olisi kiva käydä pesettämässä, niin se pysyisi puhtaana ja olisi vähän siistimän näköinen. Moi Jakki, sun videot on mahtavia. Hot shit. Minä kiitän ja kumarran. Ja kiva, että videot miellyttää. Yritän aina kuvata jaksamisen rajoissa sille, että nyt on tullut aika lailla se yksi video viikkoa. Ja nyt mulla on sikäli hyvä tilanne, että tästä edespäin viime perjantai vapaa jo koulusta. Mulla on maanantai torstai koulupäivä. Moi Jakki, kiva pitkästä aikaa olla livessä. No moi, klenkkuröökin, moro, mitäpä äijä. Niin toki joskus olisi kiva kuvata sille, että saisi kaksi videoa vaikka viikossa kuvattua. Mutta tosinkin jäi juttu kesken, niin tästä lähtien Jakilla on perjantaiat vapaata koulusta, eli mun koulupäivät on maanantaista torstaihin. Ja sitten oli muistaakseni välilläkin merkattu tuonne koulun niin lukujärjestykseen, että olisi 3 päivän viikkoja. Esim. Tässä kuussa mun mielestä oli 1, ellei jopa 2 ollut 3 päivän viikkoja. Moi Jakki, miten päivä mennyt? Moro, tykkään videoista. No niin, hyvä. Kiitos kysymästä. Ihan mukavasti mennyt päivä. Tänään ei sanonut mitään järkevää tehtyä. Ollaan käyty tuossa mummoloissa. Hyvin toiminut, mutta oli viimeksi pari vikaa. Kuljetin ja paine suihku. Asia kunnossa. Tänään ollut vaan syönyt hyvin ja käyty kylässä ja kotona sitten kahviteltu. Sitten katsoin hetken aikaa yksin kotona kakkosta ja sitten mä tuun tänne yläkertaan höpisemään teille. Ja tänään ei sanonut mitään järkevää oikeastaan aikaiseksi. No, takaisin huomenna kouluun. Siitä se viikko alkaa. Mulla on parturi huomenna. Kuten kuvasta näkyy, niin pitäisi saada jotain aikaiseksi. Ei kestä ihan kaljuskaan heittää, kun sitten taas mä tykkään, että mulla olisi jotain pientä tukkaa täällä. Vaikka mulla on aika korkea otsa, mutta mulla on ollut aina. Mutta mä haluaisin jotain pientä tähän tukkaan kumminkin sitten. Mutta katsotaan, mitä parturi keksii. Että täällähän se menee ihmetellen. Kokis vai Pepsi? Ilman muuta kokis. Ootatko joulua innolla? No joo, kyllä mä ootan joulua. Pääsee koristelemaan jouluvaloja sitten ja saa nähdä tuleeko joulupukki. Vink vink. Jouluruokaa ja sitten varmaan kotona vietetään rauhallista joulua. Et ite nyt ei varmaan tarvi mitään hirveä isoja paketteja. Et varmaan jotain vaatetta tai semmoista munkin mielestä kokis.
Mitäs tässä sunnuntaita vietellessä? Vähän matikkaa duunannut huomista koetta varten. Kiitos kysymästä. Toivottavasti sullekin menee hyvin. No niin, mahtavaa, Klenkku Rööki. Ja tsemppiä tuohon matikan kokeeseen. Isot tsempit täältä. Ja hyvä, kun oikeasti luet kokeeseen. Semmoisia mä arvostan aika isosti. Ketkä tekee niinku duunia koulun suhteen. Iso arvostus. Ja joo. Ensi viikolla ehkä voisin tehdä jonkun, jos tulisi nyt mainoksia, mä oon ottanut Gigantin mainosta, mä voisin tehdä sen Black Friday-setin taas, missä lueskelen vähän Black Friday-tarjouksia. Mitä mieltä olit silloin GV2-PVC-pelistä? Sehän on hyvä peli, aika hankala, mutta se oli hyvä peli. Voitko uutena vuotena kuvata taas ASMR-raketin esittelylle? Kyllä voin kuvata. Ja multahan löytyy vielä tuolta mun alakerran varastossa, löytyy vielä niitä uuden vuoden raketteja. Siis ei raketteja, mutta se pienempiä niin kuin lasten juttuja, mitä löytyy vielä. Ne varmaan pitää ottaa mukaan sitten uuden vuoden videoon. Ja ehkä jotain patoja, mitä nyt voisi ostaa, jos se ei hirmu kalliita ole. Niin semmoisia voisi ostaa lisäksi vaikka sitten jonkun kivan padan tai kaksi. Niin, niin. Mutta miettikää sitä, kohtahan on uusi vuosi. Ei tässä enää kuin vähän yli kuukausi. Niin sitten on tavallaan joulu ja siitä taas vähän joku viikko eteenpäin, niin se on sitten uusi vuosi, uudet kujet. Nopeasti on kyllä mennyt aivan törkeätä vauhtia. Sitten itselle ainakin tämä vuosi on ollut oikeasti vähän niin kuin muutosten aikaa, koska mä oon tehnyt töitä 22 vuotta. Ja nyt kun mä lähden opiskelemaan, niin kaikki muuttuu kerralla. Mä oon aina tottunut menemään autolla joka paikkaan niin kuin suurin piirtein. Jep, mainoksia Gigantti, mulla Candy Smart pyykinpesukone piti kova ääni lingotessa. Mikäs siellä oikein on? Niin isoja juttuja. Mä joudun linkillä menemään kouluun ja linkillä en ole ihan hirveästi matkustellut. Onko sitä viime Black Friday-videoista mukaan vuosi? En mä tiedä itse asiassa, onko sitä vuosi. Vai onko, se on vajaa vuosi varmaan, voisi olla. Niin laakeri menossa. Mutta mä nyt ihan mukava mennä linja-autolla. Olisi GV2 peli hyvä. Oli hei, hot seat, oli hyvä, GV2 peli oli hyvä, tykkäsin kyllä. Ihan jees. Niin linkillä koulu ja sitten kun on tottunut töihin ostaa ruokaa, aamupalat, ruuat, välipalat, niin mennyt hirveästi rahaa niihin. Ja nyt taas kun menee kouluun, niin koulussa on ilmainen puuro aamulla. Mä menen sen syömään, sitten siitä suoraan tunnille. Mun ei tarvitse mitään eväitä, jos ei nyt lukuottamatta jotain proteiinijuomaa halua ostaa kouluun. Mutta muuten ihan jees. Oi, oskus! You're the man, you're the man, you're the man. Iso kiitos. Woo! Hei, loistavaa. 2 euroa meiltä töräät. Kiitos. Niin opiskelu on mukavaa. Joskus on tosi, jos oikein väsyttää ja tarvii energiaa, mä oon jonkun energiajuoman, jonkun edin tai jonkun tämmöisen ostanut sitten, mutta hyvin vähän mä juon energiajuomia koulussa. Mutta vähemmän menee rahaa, eli mulla menee varmaan, mä saan saman palkan suurin piirtein kuin töistä, noin 200 euroa vähemmän, mutta suurin piirtein mulla menee se 200, on mennyt varmaan kaikkiin ruokiin, mitä pitää ostaa töihin. Eli plus minus nolla käytännössä. Morjesta päivää, mitä täällä tapahtuu? Täällä tapahtuu semmoista, Jakki hörisee täällä kaikkea kivaa. Rainbow Master 13, morjesta. Meneekö pojille koulut hyvin? No joo, ihan ok, molemmat ainakin yrittää käydä koulua ja missä pesus käyt autoa? Varmaan toi, mä menen tuohon kärsserpesulle menen varmaan. Että ainahan toki pientä petrottavaa on kaikilla koulun suhteen, mutta hyvä, kun saisi piettää semmoisen keskitason balanssin silleen, että ei tule hirveitä heilauksia. Mut, Mersu vai Oppeli? No hei, Oppeli, totta kai Oppeli. Morojakki, Petrit, moi. Mitä kuuluu? Metsi ihan henkeä vedä Opel-miehen, vaikka mä en ajakaan enää Opelia, mutta jotenkin mä niin kuin viehätyn noista Opeleista. Mulla ikinä ei ole Mersua ollut, enkä tiedä muuten, onko mä ajanutkaan Mersulla ikinä. Opeli on kyllä hyvä. Purolla Tepoilla meni konkurssi. Oh my god. Mä veikkaan, että nyt mä varmaan ehkä autoa hommaakaan, koska 2 auton pito on hirmu kallista. Nyt yhdellä autoa pitää pärjätä. Hyvä kuuluu, mitä sinne päin, Petri? Kiitos, ihan hyvä kuuluu. Uusi viikko ensi viikolla. Arki koittaa ja meitsi lähtee taas koulun penkille istumaan. Itellä yhteensä kuu joulun edessä. Minnekä Jani haet yhteensä aulun? Mikä paikka?
Oletko lukenut Jaki ikinä sellaista sarjasta kuin Asterix, Jumalten rannan nousee ja tuhoavat 71? Siitä on tehty elokuva, jonka mainitsin yhdessä videossa ja perustuu tuohon alkuperäisen tarinaan. Nyt on muuten aika hyvä kysymys. TR Film Productions. En tiedä, onko lukenut. Mä oon aika paljon Asterixia lukenut. Meille tuli Asterix silloin joskus, kun olin itsekin vähän pienempi. Seuraava Jaki muita ASMR-tubettajia. Mä oon nyt viikonloppuisin joka yö melkein kuunnellut tuon Gibi ASMR-videot. Ne on ihan pirun hyviä. Ne on pirun rentouttavia. Mä menen nukkumaan, kuulokkeet päähän ja mä rupean kuuntelemaan jotain. Yleensä joku semmoinen lääkärin roleplay-video, mistä tekee kaikkea semmoisia trikkereitä ja tämmöisenä. Niin niistä oikeasti nukahtaa tosi hyvin. Mullekin yhteisö kuin joulu edessä. Jakki mahtava. Haluaisin kiittää Jakkia kaikista mahdottoman hyvistä videoista. Ne on auttanut meidän meittiä pirusti nukahtamaan. Omia suosikkia on ehdottomasti nuo aivohermostutkimusvideot ja toivoisin jo nelososaa. Oi, kiitoksia. Hieno palaute. Eräs ihminen todella mahtava palaute ja otetaan se huomioon. Yritän tehdä lisää noita aivohermostotutkimuksia. Mut. Jos et tiedä, mikä on Gibi ASMR, käykää seuraamassa. On oikeasti törkeä hyvä kanava. Siellä muistaakseni on varmaan yli 1 000 000 seuraajaa. Lukioon yritän, mutta ei varmaan keskiarvo riitä varmaan merkonomiksi. Merkonomikin on tosi hyvä vaihtoehto. Jos tykkää, niin ilman muuta hyvä. Evelina Niiren, morjesta. Oikein hyvää iltaa melkein voisi sanoa. Täällä Jakki pörisee ja hörisee kaikenlaista. Kysykää vaan, meitsi vastaa. Ja kellohan tällä hetkellä on 19.46 on kello. Pikkasen lunta täällä. Joo. Niin kysykää kaikkea. Jakki vastailee, onko ahaa-patukka hyvä? Ahaa-patukka. En tiedä, mutta en tuota kyllä. Jos tuon merkkinen patukka en ole maistanut. Mutta Mars on paras. Itse haen tonne amikseen autoalalle. Joo, toikin on mun mielestä hyvä. Semmoinen kannattaa hakea, niin mikä itseensä kiinnostaa. Eikä tätä ajatella, mitä muut ajattelee, vaan menee just sinne, minne, mikä itse kiinnostaa. Se on niin kaikkein tärkeintä. Seuraava Jakki testaan videon. Ahaa. Tuo pitäisi meikin, kun live loppuu, niin meitsi pitää kyllä googlettaa, minkälainen on ahaa-patukka. Ehdottomasti Jakin parhaat videot on golf-aiheiset videot. Olisiko ensi golf-kaudella range? Kyllähän range-video olisi kivaa tehdä, kun mä kävin nyt tänä kesänä, mä kävin 2 kertaa golfaamassa. Ja rangeille mä en päässyt kertaakaan käymään, niin kyllä mä ensi keväänä yritän käydä rangeille ja sitten video pyörimään sieltä. No miksei voisi olla vaikka live-striimi rangeiltä. Katsoa, mihinkä päin Jakki he palloja hakkaa. Joo, ilman muuta toi, niin tuo hakuprosessi, niin ahaa suklaakrisp. Oi, mä tykkäsin kyllä tuommoista, missä on vähän sitä krispiä, niin mä tykkään kyllä. Mutta tosinkin niin haku, niin ilman muuta sinne, minne sä itse tykkäät, että mikä ala tavallaan viehättää, missä tykkäät, niin sinne vaan. Ei ajattele mitään, mitä naapuri Erkki miettii tai mitä jotkut sanoo, että amiksto ei kannata, että ei kannata mennä amikseen, että no, mihinkä ne ei pääse sitten menee sinne, mutta se on oikeasti ihan hyvä vaihtoehto. Jakille komiat hiukset. Eikö se ole? Mä näytän vähän tämän niin huru-ukolta. Mutta joo, että kun mä pian aina pipoa päässä ja mulla on aina tukka vähän tälleen sökkörölle ja sitten mulla on vähän nyt korkealla tavalla lähtee tukka aina. Se on ollut mulla aina oikeastaan nuoresta pitää. Mulla on ollut aina korkea tämä otsikko. Mut en päättä sitä hirveästi, hirveästi ajatellut sen kummoisempia. Tuttu kokemus, juu. Mut. Nyt jos mä Jakki olisin nyt ja mulla olisi sitten 9 luokan jälkeen hakuprosessi käynnissä ja nyt olisi tavallaan nämä olisi siirretty nämä samat hakuprosessit, hakupaikat sinne menneisyyteen niin kuin minun ikään, niin mä olisin ilman muuta hakenut tonne silloin jo, jos olisi ollut, niin olisin hakenut media-alalle. Mutta harmi, että silloin ei ollut tätä videokokemusta eikä videoinspiraatiota niin paljon. Aloitin lukion itse syksyllä, ei ollut oikein kiinnostavaa ala amiksessa ja tupla on paras patukka ehdottomasti. Joo, Simo Häyhä oli mitään, siinä on muuten suomalainen Rambo, niin sanotusti. Joo, siis hei, Evelina Niirinen, lukio on ihan hyvä vaihtoehto, että jos tuntuu siltä, että ei ole niin kuin, amiksi ei ole mitään omaa alaa, niin sitten ilman muuta lukioa. Ja siellä vaan tsemppaa oikein kunnolla siihen opiskeluun ja sitten katsoa, mitenkin lähtee sieltä opiskelemaan. Tupla on aika jees, tupla on hyvä patukka.
Eräs ihminen tykkää eniten roleplay-videoista, koska niihin saapi eläytyä, jolloin sitten on helpompi nukahtaa, kun ei pyöri kaikki ajatukset päässä. Videot on niin hyviä, ettei malta lopettaa katsomista iltasi. No, täällä tulee oikein kivoa palautteita. Nyt on tosi mukava lukea kyllä, kun teiltä tulee tosi kivoja palautteita silleen. Ja niitä on tosi kivaa lukea, että niin kuin tietää, mitä te olette mieltä niistä videoista. Ja niin kuin välillä olette sanoneet, että joku tietty homma häiritsee, Jakki ansaitsee 7K. No, 6K, siihen suuntaan olen menossa pikkuhiljaa. Sitä mä tässä yritin toivoa, että mä saisin tehtyä teille niitä arvontoja. Mä tykkäsin hirveästi tehdä arvontoja teille. Mulla just opiskeluhalu ei ole oikea ollenkaan, että sen takia haen amikseen. Se on just näin, jos ei tykkää lukea, niin älkää sitten menkää lukioon, koska siellä joutuu lukemaan aika paljon. Itse käynyt joskus Jyväskylässä, kun mentiin Suolahteen. Siitäkin on jo monia vuosia. Joo, Jyväskylä on kiva paikka ja Leppävesi on mahtava paikka. Milloin se elektroniikka Erkki Pitsers Part 2 kysyy Jonne? Joo, se pitäisi tehdä, kun mua siinä vähän mietityttää se, mun pitäisi tehdä varmaan, meillä on robotti-imuri. Mun pitäisi vähän kuvailla siitä, miten se käyttäytyy eri tilanteissa ja miten se niin kuin tämän kodin tavallaan tunnistaa. Ja mun pitäisi niistä tehdä pikku video ja sitten voisi. Kainuun prikaatilla on ollut onnettomuus, yksi nuorempi kuoli. Joo, mä luminkin tuossa noin. Niin siinä vähän kestää kauan, mutta mä voisin kuvata. Siitä voisi saada ihan mielenkiintoisen, kun elektroniikka Erkki esittelee sitä imuria. Jakin räpit on hyviä, vähän niin kuin two bag. No ei ihan niin hyviä, mutta kiva, jos tykkäät. Kiva, jos tykkäät. Niin. Mutta hei, mikä on Jakin lempipizza? Jakin lempipizza on meksikanapizza. On muuten hyvä. Kokeilkaa. Yksi, mikä pitää sanoa ehdottomasti, niin jos ei ole robotti-imuria vielä, niin hommatkaa robotti-imuri. Oikeasti imurointiin saa ihan uuden potkun ja se imuroi ihan pirkalee hyvin. Vaikka imuroi pari kertaa viikossa robotti-imurilla, niin silti tuntuu, että löytää ihan piruusti pölyä se robotti-imuri. Hyvin yksinkertainen. Sä vaan veät sen koko kodin läpi, että se tunnistaa kaikki alueet. Sitten ei tarvitse vaikka imuroi vaikka Aapon makuuhuone tai imure eteinen tai keittiö, niin se tunnistaa ja se lähtee imuroimaan ne alueet, mitkä se on tunnistanut. Ja sitten se ilmoittaa, jos pölysäiliö on täynnä, niin se ilmoittaa sen. Ja sitten vaan ottaa pölysäiliö ja tyhjentää roskikseen ja ei muuta kuin homma jatkuu. Ja ei tarvitse hirveästi vaihtaa varaosia, se ilmoittaa aina, jos on joku suodatin. Siihen tarvitsee varmaan 10 ellei jopa 100 tunteja ennen kuin se menee tukkoon. Jos olisi mahdollista, niin voisitko joskus tehdä Kenturio roleplay? Mikä on Kenturio? Kenturio. Mitä tarkoittaa Kenturio roleplay? Mä söin silloin 12-täytteinen pizza. Kyllä se kannattaa amikseen mennä, jos ei tykkää koulun penkillä istumista. Joutuu pirusti tekemään tehtäviä aina ja on joku projekti, mitä joutuu työstämään, jos ei muuta ole. Koeviikot kans vielä päälle. Ja se on just sen näin. Jäkiltä olisi kyllä mukava saada lisää räppiä, kun aiemmasta on jo pitkä aika. No joo. Kyllä, kyllä. Se on roomalainen sotilaspäällikkö. Okei. Nyt ymmärrän. Kiitoksia. Tuleeko tänä vuonna ilotulitus ASMR? Ne on ihan meikän lemppareita. Kyllä tulee ilotulitus ASMR. Eli ilotulitus raketeista tai paukuista tulee ASMR. Joo, kyllä se on näin, että mä tykkään, tai siis mulla on toi, siis missä mä nyt käyn koulussa, toi gradia, eli media-ala, niin siellä on semmoisia näyttöjä, joutuu välillä tekemään. Ne on mulle uusia juttuja, koska mulla on aina ollut joku koeviikko lukiossa. Ja minun näytöt on semmoisia niin tavallaan niin kuin konkreettisia tekemistä, eli se joutuu tekemään jollekin, ja se arvostelee sun niin kuin sen näytön tekemiseen, niin se antaa tietyn arvosanan sitten, onko se sitten 1-5 tai jotain tämmöistä. Niin se on ihan mielenkiintoinen juttu. Se on niin kuin uutta mulle, mutta siis se on hyvällä tavalla niin kuin uutta, ja pidän siitä. Ja siis onko sulla lukiosta tutkinto vai jätkä pois? On lukiosta, olen siis selvinnyt. Mä kirjoitin niin kuin A-t kaikista, mutta sitten ensimmäisen kerran mä reppasin ruotsista ja mun piti sitten armeijasta käsin käydä se ruotsi uusimassa. Ja mä pääsin lävitse ja sitten armeijasta kun mä pääsin, niin mä joudun vielä käymään lukiossa suorittamassa kursseja, joita en ollut tarpeeksi käynyt silloin normaalissa ajassa, niin mä menin sitten tavallaan nuorempien sekaan sitten suorittamaan niitä kursseja. Mutta joo, olen päässyt lukiosta lävitse ja paperit löytyy niistä ja lakki on tuolla alakerran varastossa. Ja
sillä pohjalla oikeastaan hainkin tuonne sitten tuonne Jyväskylän Gradiaan media-alan koulutukseen. Ja tämmöisiä kuvioita niin kuin koulun suunnalta. Ja sitten pitkän tauon jälkeen noin 22 vuotta, niin Jakki on taas opiskelemassa. Itse olen Amiksessa tieto- ja viestintätekniikkaa. Joo, mun mielestä on kaikki hyviä tommoset koulutukset tai niin kuin opiskelut. Ensi kerralla teen 30 tätteen pizza-haaste. Itse tykkään Jakin DVD-leffat roleplaystä. Ne on hyviä ja muutkin myös ihan hyviä. Joo, täällä on tosi paljon nyt mukavia ihmisiä paikalla. Just tulee näin kiva palata näistä videoista ja mistä tykkäävät ja mitä olisi niin kiva saada sitten tilalle. Ana H. Moro moro. Hei jäsen. Ana H. Isot moikat. Kyllä Suomessa Amis on hyvä paikka mennä ja paljon parempi kuin olla tekemät mittaa. Arvostan Amikseen menijöitä, koska Suomi tarvitsee Amiksen alojen duunareita. Kyllä mä arvostan oikeastaan kaikkia. Just niin kuin Amikseen menijöitä arvostan suuresti. Sitten arvostan myös niitä, ketkä menee lukioon, mitkä ajattelee, että se on se päämäärä ja sieltä että haetaan jonnekin vaikka jatkokoulutukseen tai vaikka töihin sitten. Niin arvostan myös niitä, koska mä itsekin olen käynyt lukion. Niin kyllä meille kaikille on täällä tilaa. Tavalla tai toisella, niin kaikille on tilaa täällä. Mut siis paljon on niin kuin osaavia nuoria on tuolla Amiksen puolella. Oli se sitten autoala tai sähköala tai rakennusala tai joku logistiikka-ala ynnä muuta. Niin paljon on taitavia nuoria ja niistä varmaan kehkeytyy tosi hyviä työntekijöitä. Viljon Söötti. No joo, Viljon Söötti. Se on aika Söötti koira kyllä. Ja Viljon on nyt 7-vuotias. No periaatteessa puolessa välissä, jos Vili eläisi vaikka 14-vuotiaaksi tai 13-vuotiaaksi, kumminkin niin puolessa välissä on hän. Joo, mukavaa. Hei, tehdään silleen, mä oon tuohon, kello on nyt 9.56, on tasan tuohon 8 asti ja sit mä lähden katselemaan vähän tuonne alakertaan, vähän iltapaloja järkkäilemään ja sitten pitää ruveta laittelemaan tuossa tunnin päästä vähän noita nuorempia nukkumaan ja itsekin siinä sitten vähän iltajuttuja. Mitä Jakki tykkää, että Smallville-sarja, voin ylistää sitä kaikkein maailman parhaimmaksi sarjaksi, mitä ikinä on julkaistu maan päällä. Mä oon kattonut Smallville-sarjan kaudet 1-10, niin 3 kertaa kattonut kaikki lävit. Mutta itältä löytyy 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ja 9. 10 multa ei löydy, mutta kaikki muut löytyy ja mä oon kattonut sen 10 kattonut sitten niin netin kautta. Mutta aivan törkeä hyvä sarja. Meneekö Jakki kattoo MM-kisoja? Justi on lopulla eka peli Qatar Ecuador. Mä en oikein siis silleen tuo jalkapallo MM-kisat, niin ei silleen ehkä houkuttele. No, välillä toki, niin kuin, jos sattuu telekkarilemaan auki, niin on vähän vilkassu, mutta en silleen ole niin kuin, tämmöinen himokatsoja niin kuin MM-jalkapallon suhteen. Itse katson semmoista TV-sarjaa True Blood, kun hommasin Blu-rayn. Okei, kuulostaa hyvältä. Mutta paljon on sarjoja hyviä ja paljon hyviä leffoja. Tällä hetkellä tietokin Jakki sellaisia näyttelijöitä kuin Peter Frödin, Jason Cry tai Danny Saucedo. En tunne näitä näyttelijöitä. Onko jossain tietyssä elokuvassa tai tietyssä sarjassa nämä näyttelijät? En tunne. Mut tosiaankin leffat on kivoja. Niitä on kiva katsoa aina välillä. Jos mä aamulla herään vähän aikaisemmin ennen muuten, mä aina laitan jonkun leffan pyörimään Disney Plusilla. Knight Rider on kova sarja. MacGyver. Oi. Klassikkosarjoja. Noita on kattonut aika pirusti. Iso peukku. Niin ootko Jypin miehiä? Kyllä mä Jypi, siis vaikka en ole peleissä käynytkään, mutta kyllä mä silleen varmaan on Jypin miehiä enemmän kuin minkään muun joukkueen silleen. Just vanhin poika käy katsoa paljon Jypin pelejä. Silviisi. Ne ovat Disco Worms nimissä leffassa ja itse muuten hain näyttelijäksi ja mut on valittu 2 näytökseen. Vaikka olenkin 15V. Okei, asiaa. Loistavaa. Disco Worms nimissä leffossa. Itse muuten hain näyttelijäksi. Hoi, loistavaa. Toi kannattaa aina niin, mutta kun kannattaa hakea, ei voi mitään hävitä siinä. Jos vähänkin kiinnostaa joku semmoinen rooli, niin ilman muuta. Tietääkö Jakki semmoisen TV-sarjan kuin Pulkkinen? Kyllä tien. Olen kattonutkin kyseistä sarjaa.
Varmaan niitä just alkupään tuotantoja on kattonut joskus. Mut tiiän sarjan kyllä, juu. Mut, hei, kohta mun pitäisi lopetella. Kello 9.59, vielä minuuttia, sit mun pitää lopetella ja mä lähden tuossa iltapalloa syömään. Ja... hei, tää pitää ottaa uudestaan, tää oli mukava turistettajien kanssa. Vaikka ihmisiä nyt ei ollut enempää, tää oli kuitenkin 5-16, mutta jos jotain negatiivista pitää keksiä, niin jossain videossa kun tulee ääntä sillä lailla vaan toista korvasta, niin jossain videossa ne niin kuin toisipäin, mitä teikäläinen sanoopi. Ah, joo, ymmärrän, juu, ymmärrän täysin. Aika hyvä palaute. Toiset korvat, niin toisessa videossa ne on niin kuin toisipäin, mitä teikäläinen sanoopi. Juu, just näin. Aika hyvä. Mulla on mennyt sekaisin varmaan sitten kumpaan se on tarkoitettu. Mutta suosittelen katsomaan sen Discomadot-leffa Enkuks on parempi. Okei, kiitoksia. Hei. Pitäisikö me ruveta lopettelemaan ja katsotaan taas ensin kuin videokuvioita. Hienoja kommentteja olette laittanut ja hienoja palautteita. Ja näissä on kiva. Kiitos kaikki liveistä. Lisää näitä vaan. Juu, mukava oli turista kaikkien kanssa, ketkä oli liveissä, niin oikein paljon kiitoksia. Kiitoksia donauksesta. 2 euroa. Peli avattu niin sanotusti. Oli liian pitkä tauko nyt live-striimissä. Mukava oli jutella, riitti juttua paljon, tunti höpistiin täällä näin. Ihan mahtava juttu. Niin hei, ei mitään, otetaan uudestaan. Kaikille oikein paljon tsemppiä kouluun, työkuvioihin, olkaa reippaita. Käyks katsoa sitten ne sarjikset. Hei, mä käyn katsoa. Ja mä jaan ne niitä mun Instagram-tilille. Kiitoksia niitä, niin mä käyn katsomassa ja käyn kommentoimassa. Hei, kaikille mahtavaa viikkoa. Ensi viikolla meitsi on koulussa. Siellä uudet kujeet. Ja kaikille muillekin, niin ei muuta kuin rentoa viikkoa. Ottakaa iisisti, nukukaa hyvin ja katsokaa Jakin videoita. Käykää tykkäämässä ja kommentoimassa ja tilatkaa Jakin kanava. Se olisi iso kiitos, jos päästään 6K-kohteeseen. Mä pääsen tekemään sitten niitä arvontoja teille, mitä olisin halunnut tehdä pitkän aikaa sitten jo. Mutta toista päästään siihen päämäärään, eli 6K. Okei, no niin. Hei, palataan asti ja kaikille moido!